Kato, selosta mitä tapahtuu. Joo, tässä Vertti leikkaa nuotteja, jotta se pystyy liimaamaan niitä pienempään tilaan. Muusikon perusarkea. Hänellä on työkalu. Näytäpä Vertti sitä työkalua kameralle. Siinä on veitsi. Eli siis linkkari. Siinä on myös ruuvimeisseli ja tämä Kynsiviila. Sekä pinsetit että hammastikku kautta mikä tahansa tuumanukka. Eli kaikki mitä muusikko tarvitsee. Sakset on varsinkin aika tärkeät, koska näillä saa kyynet muun muassa leikattua hyvin. Ne on aika mukava juttu. Tämä on siis nimeltään leikkaa teippaa nuotikohille. Tuo meni jo paljon paremmin. Kehityn. Mulla on 6 tahtia taukoa. Ai niin se on vaan taukonuotteja. Otat sen. Sitten viimeisestä oppia. Musta laittaa tauot oikein järjestykseen. No ylipäätään rivit pitää varmaan mikäkin rivi. Siis hetkone, onko siellä ne rivit, mitkä sä teippaat yhteen? Niin, 1 rivi, 2 rivi. Sitten mä pistän ne paperille silleen niinku tälle. Näin. Silleen otan tuosta teipin ja pistän ne tähän. Näin rivettään ja sitten otan siitä kopion, niin sit se ei näytä niin tyhmältä. Ja nämä hyvät naiset ja herrat, tässä on Vertin nuotit. Näytä sun ilmes samaan aikaan, kun sä sanoit. Sieltä niitä liuskoja syntyy. Niitä tulee aika monta ennen kuin teos on loppuun. 12, ei kun 10 nyt. Ensimmäistä sivua. Joten hyvät katsojat, sitä odotellessa.